Hyvät ja toimivat tilat sekä oikein suunnitellut rakenteet ovat erittäin tärkeitä karjanomistajan jokapäiväisessä eläintenhoitotyössä. Myös tilalla vierailevien työt sujuvat joustavasti ja hyvin tuloksin. Kun tilalla suunnitellaan navetan peruskorjausta tai uuden tuotantorakennuksen rakentaminen tulee ajankohtaiseksi, kannattaa jo suunnitteluvaiheessa ottaa mukaan eri sidosryhmien edustajat. Eläinliikenne, henkilöliikenne, ryhmälukitukset ja helppokulkuiset portit, saappaidenpesupisteet sekä seinälle käännettävät pöytätasot on hyvä suunnitella jo rakennuspiirustusvaiheessa. Huolellisen suunnittelun jälkeen on helppo siirtyä rakennusvaiheeseen. Fapa on kehittänyt monia palveluja helpottamaan tilan arkirutiineja. Voit tehdä siemennys- ja tiineystarkastustilauksen tekstiviestillä sinulle parhaiten sopivalla hetkellä. Tekstiviestipalvelu ilmoittaa seminologin tuloajan 2 tunnin tarkkuudella. Seminologin tekemä lähestymissoitto mahdollistaa karjanomistajan keskittymisen muihin askareisiin. Kiinniottaminen sujuu nopeasti ja helposti, kun eläimet ovat tottuneet lukkoparsiin. Ryhmäkarsinoissa on tärkeää, että kaikki eläimet voidaan kytkeä yhtäaikaisesti kiinni. Tilalle tulevan vierailijan on tärkeää tietää oikea kulkureitti. Selkeät opasteet ovissa ohjaavat oikeaan paikkaan. Puhtaat ja kuivat suojavarusteet ovat kätevästi vierailijoiden saatavilla. Eläintautiriskien kannalta tämä on syytä huomioida. Toimivat pikkuportit tai kulkuaukot karsinoissa helpottavat liikkumista. Toimenpiteet tilojen läheisyyteen oikein sijoitetut, hyvällä vedenpaineella varustetut saappaidenpesupisteet lisäävät hygieniatasoa ja työmukavuutta. Mahdollisimman lähelle sisääntuloa sijoitetut lukkoparret nopeuttavat niin seminologin, jalostusneuvojan kuin eläinlääkärinkin työtä. Näin vältetään turhaa eläintilassa liikkumista ja vähennetään tartuntatautiriskiä. Työn tehokkuus, mielekkyys ja turvallisuus lähtee sujuvasta ja suunnitellusta eläinten ja ihmisten liikenteestä navetassa. Karsinoiden välillä olevat portti-portissa järjestelmät helpottavat ja nopeuttavat päivittäisiä työrutiineja. Eläinten yksilöllinen kiiman tarkkailu onnistuu turvallisesti ja tarkasti eläinten ollessa kiinni. Siirrot karsinasta toiseen ovat helppoja, kun vapautetaan vain siirrettävät eläimet. Siirrot tapahtuvat rauhallisesti ja turvallisesti vähälläkin työvoimalla. Toimivan erottelun kautta eläimet ohjataan hoitokarsinaan, jossa tarvittavat hoitotoimenpiteet sujuvat joustavasti. Korkeiden eläinten siemennys- ja tarkastustulokset tarkentuvat, kun apuun otetaan käyttötarkoitukseen suunniteltu FAPA-koroke. Korokkeen ansiosta olkapäähän kohdistuva rasitus pienenee. Sopivalla korkeudella tapahtuva työskentely vähentää myös tapaturmien määrää. Siemennys- ja tarkastustöissä sattuneista tapaturmista 60% kohdistuu yläraajoihin. FAPA-koroke on tärkeä apuväline myös toimilupasiementäjille. Selkeät ja esteettömät kulkureitit lisäävät työturvallisuutta. Monissa navetoissa seinälle kiinnitetyt käännettävät pöytätasot säästävät askelia ja aikaa. Kun työvälineet ovat lähellä työpistettä, saadaan siemenannos tai alkio siirrettyä mahdollisimman nopeasti oikean lämpöisenä eläimeen parantaen tiineystuloksia. Käytön jälkeen pöytätaso on helppo nostaa takaisin seinälle ja kulku käytävällä on taas esteetön. Lukkoparsiaita on investointi, josta rakennusvaiheessa turhan helposti tingitään. Eläimen yksilöllisen seurannan ja erilaisten hoitotoimenpiteiden kannalta on välttämätöntä, että eläin saadaan turvallisesti ja sujuvasti kiinni. Toimivat parsirakenteet tuovat investoinnin hyvin nopeasti takaisin, ajan säästön sekä pienempien työvoimakulujen myötä. Eläinten seuranta on mahdollista tehdä turvallisesti ja huolella. Omaa rauhaa tarvitsevan eläimen siirtäminen sujuu helposti yksilökarsinaan.
Hedelmällisyyspalvelun avulla on mahdollista parantaa tilan taloudellista tuottavuutta. Kun eläimet saadaan helposti ja sujuvasti kiinni, on työajan käyttö tehokasta sekä tilalle että seminologille. Toimivat, oikein sijoitetut pesupaikat mahdollistavat korkean hygieniatason tilakäyntien yhteydessä. Hoitohäkki on toimiva vaihtoehto lihakarjatiloilla. Hyvin koulutettu koira on vertaansa vailla oleva apulainen eläinten siirtelyssä. Eläinten punnitseminen käy helposti käsittelyhäkissä. Hyvin toimiva käsittelytila mahdollistaa myös emolehmakarjoissa eläinaineksen parantamisen keinosiemennyksen ja alkion siirron avulla. Hedelmällisyyspalvelun hyödyntäminen onnistuu, kun eläimet saadaan kiinni. Alkion siirto sujuu turvallisesti niin kiinniottajan, siirtäjän kuin avustajankin kannalta, kun eläimen liikkuminen on hallitusti rajoitettu. Tilatyöturvallisuus on osa ammattitaitoa, johon panostaminen vaikuttaa taloudelliseen, tehokkaaseen ja työturvalliseen toimintaan.